Joo, pitäis tuohon Bobcattiin vaihtaa tuo hydrauliikkasuoratin. Se on mua jo pitkään vaivannut ja nyt mä kävin hakemassa sitten sille. Pitää ottaa tuota ensin tonne taakse tuo tuki. Tää pitää olla auki. Sitten kaapelit irti. Sitten lukot. Sitten vielä tuo yksi lukko auki tuolta. Taitaa olla kovaa kiinni.
eipä se nyt sitten ollutkaan. Olisi pitänyt käyttää vähän enemmän voimaa. Mäpäs käyn hakemassa uuden tilalle. No niin. Vaikutti siltä, että olisi sopiva. Ajomoottoreiden irrotus on tässä joskus edessä. Ne todennäköisesti vuotaa. Vuotaa sinne ketjukoteloon sitten. Joo. Kipataan hytti takaisin. Tuo aika painava, mutta se ei ole minkäänlaista pumppua. Saisi olla. Lasi pois.
se Tapin mysteerikin selvisi, mikä tuossa hukkui, niin löytyi sitten. Joo, ei tarvitse tehdä uutta. Se oli tuon kaivurin kauhan kiinnitystyökalu ja avaus. Joo, sitten täytyisi lisätä nitraaliöljyä vielä. Toimii. Saadaan ilmaa nyt jo. Thank you.
on sekin vaihdettu. Ei enää vaivaa mieltä. Se on talisko tarpeen ollut, mutta vaihdonpa nyt kuitenkin. Ei ole omana omistusaikana kertaakaan vaihtanut. Jos sitten lähtis taas vähän maata siirtelemään, niin joo, semmoinen.